sanotaan, toivotetaan Jeesus tervetulleeksi. Hän on kirkkauden kuningas. Hän on meidän mahtava Herra. Hoosianna, toivotetaan niin kuin nuo ihmiset silloin Jerusalemissa, että tervetuloa kuningas. Hoosianna!
ulos. Pelastuksen ilo tulkoon Suomen keskuun. Oh, me rakastetaan sinua, Jeesus. Halleluja. Herra, sä oot niin paljon enemmän kuin tämä maailma. Me halutaan, Herra, sinua. Enemmän sinua, Herra, tämän kansan kesken. Meidän elämään, Jeesus.
voimallinen pelastamaan, Herra. Sä oot voimallinen auttamaan meitä, Herra. Kiitos, Herra. Kiitos, että sä nostat meidät, Herra. Sä nostat meidät, Herra, korkeammalle. Katselemaan sun valtasuuruutta, Jeesus. Oh, anna sun sydämessä nousta, Herra, se usko. Että Herra on niin suuri, meillä on niin suuri Jumala, joka on arvollinen saamaan meidän ylistyksen. Koska hän auttaa sinua, hän nostaa sinut. Hän rakastaa sinua niin, hän kurottautuu sinun elämästi, nostaa sinut ylistyksen voimaan. Niin suuri,
saadaan ylistää sua niin kauan, että me nähdään sun kunniasi ilmestyy. Sionin kirkkaus, Sionin kunnia ilmestyy. Suomessa, Euroopassa, Israelissa, Herra, sinun kunniasi ilmestyy. Herra, me ei lakata, me ei anneta, Herra, lepoa itsellemme ennen kuin me nähdään, että sun kirkkautesi ilmestyy. Thank you.
Kuinka moni oli läsnä eilen? Oh, lots of you were. That's great. Tosi monta. Ihan welcome back. Tervetuloa takaisin. It's very encouraging to see people come back. On aina rohkaisevaa nähdä, että ihmiset tulevat uudestaan. You know, one of the things that I've really enjoyed over the years is actually hearing from individuals. Yksi asia, josta mä oon nauttinut viimeisten vuosien aikana, on se, että saan kuulla ihmisten kertovan, mitä heille on tapahtunut. I just love hearing testimonies. Mä rakastan sitä, kun ihmiset kertoo, mitä Jumala on tehnyt. You know where I'm going with this, don't you? Ja te tiedätte, mihin mä nyt johdattelen teitä. Now, a couple of people have told me, now, just so that you know, the Finnish people, they're really very shy. Muutamat ihmiset on kertonut mulle, että ihan vaan, että tiedät, niin suomalaiset on tosi ujoja. And they may not like to get involved too much. Ja ne ei ehkä halua niin kuin, ottaa osaa kauhean voimakkaasti. But sometimes we find that someone just likes to share what God has been doing. Mutta joskus me ollaan huomattu, että joku vaan haluaa kertoa siitä, mitä Jumala on jo tehnyt. Now here's how you can tell if it's you. Ja tästä nyt tiedät sitten, että jos tämä puhe koskee juuri sinua. If your heart is starting to beat faster. Jos huomaat, että sun sydän alkaa hakata vähän voimakkaammin siellä rinnassa. You're the one. Sinä olet juuri se henkilö. So is there anyone that would like to just come and share anything that God was doing last night? Eli haluaisiko joku tulla ja kertoa, mitä Jumala teki eilen? Anyone at all? Kuka, olisiko joku vapaaehtoinen? Oh, very good. Where's the other mic? Is it? I can give this. There's just the one? Oh no, I think there's another. Oh, there it is. Okay. Thank you, Johanni. Well done. He just has to switch it on. I'll be going. Joo, tuosta Davin musiikista mä sain eilen tosi paljon. Että tämä lepoasia oli mulle ennestään jo aika paljon tuttua. Ja mä olin rukoillut ihan saavani käsiin jostain saksofonimusiikkia. Se on koskettanut mua aina hyvin syvältä. Tunne-elämää. Kaikkia kipua, surua, ikävää ja myöskin iloa. Ja tämä oli mulle suuri lahja. Mä ajattelin, että tänään mun on pakko tulla takaisin ja ostaa tämä levy. Ei muuta. Kiitos. Well, David, hang on. Wait. Come back. Takaisin. David, come on up and I want you to pray. You can pray with your translator. Just come and pray for her. Okay. Espírito Santo. Pyhä henki. Nós sabemos que sem a tua presença nós não somos nada. Me tiedämme, että ilman sinun läsnäoloasi me emme ole mitään. Sabemos que toda obra espiritual vem das tuas mãos. Ja tiedämme, että kaikki tämä hengellinen työ tulee Herra sinulta. Por isso eu quero te pedir agora, Espírito Santo. Siksi minä pyydän sinulta, Pyhä Henki. Que o Senhor continue enchendo a tua filha. Että täytä tyttäresi. Da tua presença. Sinun läsnäoloasi. Da tua revelação. Sinun ilmestymisellä. Da tua glória. Ja sinun kirkkaudellasi. Que ela possa transbordar, oh Pai. Että häneltä voisi virrata. Sendo cheio do teu Espírito Santo. Ja voisi olla täynnä sinun pyhä henkeäsi. Continue liberando cura. Anna Herra parantumista. Renovo. Uudistumista. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Joo, mä Daville äsken kerroinkin jo, että mä valmistun pian sielunhoitoterapeutiksi. Ja uskon, että voin käyttää tätä musiikkiakin siinä työssä.
Yes. Yes. Very good. Thank you. Kiitos. Now you see, that's going to encourage David. Ja huomaatte, että tuo varmaan rohkaisee Davia. And maybe later today he'll play his instrument again. Ja ehkä myöhemmin tänään hän soittaa meille vielä uudestaan. Because he's just so encouraged. Koska hän on saanut rohkaisua. Anyone else? Joku muu? Oh, very good. Hyvä. There we go. No niin, mä oon suomalainen mies. Minä en itke. I will not cry. Mutta me oltiin joku vuosi sitten, Davin kanssa kierrettiin Suomea. Mä olin siinä ryhmässä kuljettaja. Ja 14 kokousta, kun niitä oli tämä esitystilaisuutta, joka kokouksessa itkin. Pyhä henki murti, ja se sama voitelu toimii kotonakin, kun vaimo soittaa aina Davia. Ja saa minut itkeä nurkan takana. Ja se sama voitelu toimi eilen, ja se toimi tänään. Pyhä henki kosketti niin, että suomalainen mieskin voi itkeä. Aamen. It's okay for all men to cry occasionally. Silloin tällöin kuka tahansa mies voi itkeä. That's usually an indication that our hearts are being engaged. Se on usein silloin kun meidän sydän on niin kuin, tulee kosketetuksi. So I'm going to pray for him. Ja nyt mä haluan rukoilla hänen puolestaan. And I want you to join me in this prayer. Ja mä toivon että te kaikki tuutte mukaan tähän rukoukseen. Stretch your hands toward him. Ojentakaa kätenne häntä kohti. Father, thank you for touching his spirit. Isä, kiitos, että kosketit hänen henkeään. Thank you for touching his heart. Kiitos, että olet koskettanut hänen sydäntään. For giving him a soft and tender heart. Ja olet antanut hänelle pehmeän sydämen. Just like yours. Ihan niin kuin sun sydän on, Isä. And we bless you to do even more in his spirit. Ja me halutaan antaa sulle, siunata sua ja antaa sulle lupaa tehdä enemmän hänen sydämessään. As the days and weeks and months and years pass. Kun viikot ja kuukaudet ja vuodet menee eteenpäin. May he be known as the Finnish man with a soft heart. Että hän tulisi tunnetuksi suomalaisena miehenä, jolla on pehmeä sydän. And then Lord, would you give each of us a heart just like that? Ja anna Isä meille jokaiselle sellainen sydän. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Very good. Very good. Hyvä. Anyone else? Joku vielä. Good. Hyvä. This is great. Tämä on mahtavaa. What I heard was wrong about the Finnish people. Mulle on kerrottu ihan vääränlaisia tarinoita suomalaisista ihmisistä. Hei. Jumala on puhunut mulle jo toukokuusta asti semmoista. Teillä on varmaan tuttu Raamatun kohta Jesajasta, että jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman ja he nousevat siivilleen kuin kotka. Ja tämmöinen niin kuin kotkan siiville nouseminen on ollut koko kesän ja koko syksynkin niin kuin mulle Jumala puhunut siitä ja se on saanut uusia ulottuvuuksia. Ja nyt kun mä kuuntelin tota Davin musiikkia, niin se vaan oli sitä just, että lintu nousee siivilleen, kotka nousee siivilleen. Mulla oli hankala pysyä penkissä, koska tykkään mun intohimon ylistää Jumalaa tanssimalla. Ja no lopuksi mä sitten tanssinkin. Ja se oli tosi upeeta. David, you're going to just have to come up and pray again. Eli David, sun tarvii tulla rukoilemaan uudestaan. Just before David comes, I want you to know something. Ennen kuin hän tulee, niin haluan, että tiedät jotakin. We love to see dancers dancing. Meistä on ihanaa nähdä tanssijoiden tanssimaan. And we just bless you if the spirit moves in you. You come down and you just dance. Ja halutaan siunata sua, että jos Pyhä Henki koskettaa sua ja rohkaisee sua tulemaan tänne eteen, niin saat ihan vapaa tanssimaan. Espírito Santo querido. Pyhä Henki rakas.
Queremos dizer que nós te amamos. Me haluamme sanoa, että me rakastamme sinua. Que tu és Deus imenso, Senhor Deus, Deus tremendo. Sinä olet, Herra, aivan mahtava, iso, suuri Jumala. Deus poderoso. Voimakas Jumala. Que age no Brasil. Joka toimit Brasiliassa. Age no Canadá. Toimit Kanadassa. Age na Finlândia. Toimit täällä Suomessa. E o Senhor está agindo aqui neste lugar. Ja sinä toimit tässä paikassa tällä hetkellä. E aqui está tua filha, Espírito Santo. Tässä on, Herra, sinun tyttäresi, Pyhä Henki. Toque com o teu poder. Kosketa, Herra, sinun voimallasi. Que ela possa voar mais alto. Että hän voisi lentää korkeammalle. Voar cada vez mais alto em tua presença. Lentää, Herra, vielä korkeammalle sinun läsnäolossa. Tendo intimidade contigo. Että hän voisi, Herra, saada hyvin läheisen suhteen sinulle. Que ela possa profetizar a tua presença. Että hän voisi profetoida, Herra, sinun läsnäolossa. Que ela seja uma voz profética nessa nação. Että hän voisi olla tämmöinen profetallinen ääni tässä kansassa. Que nada venha impedi-la. Että ei mikään, Herra, voisi häntä estää. De conhecer o teu coração. Tulla tuntemaan, Herra, sinun sydäntäsi. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 God bless you. Thank you very much. Bless you. You know, people can argue theology. Tiedätte, että teologisia tämmöisiä väittelyitä me pystytään järjestämään. But you really can't argue a testimony. Mutta sitä, mitä on jollekin ihmiselle tapahtunut, kun se ihminen kertoo siitä, niin sitä on vaikea väittää vastaan. And I do bless that dance within you. Ja mä haluan siunata sitä tanssia, joka on sinussa. And my suspicion is that there's a dance within many of you. Ja mulla on sellainen epäilys, että monessa teissä on sisällä se tanssi. Most of us feel that, oh, I'd look so foolish and klutsy if I tried to dance. Usein me ajatellaan, että no, mä näytän niin kömpelöltä ja huonolta, kun mä tanssin. Sometimes you have to dance your way into freedom. Mutta joskus täytyy tanssia itsensä sinne vapauteen. There's one of the girls on the camera. Tuolla on yksi naisista tuolla kameran takana. On this side. Tällä puolella. She wasn't on that camera, she would be dancing all over the place. Jos ei silloin tota kameraa riesana, niin se varmaan tanssisi täällä ihan vapaasti. And there's something wonderful about the freedom that dance brings. Ja siinä on jotain ihan uskomatonta siinä vapaudessa, mikä tulee tanssin kautta. So I bless you to be you. Eli me halutaan siunata, että saat olla ihan oma itsesi. In fact, why don't we do this? Ja miksi ei tehtäisi just nyt tässä tällä tavalla? I want each of you to find a victim. Haluan, että jokainen löydätte uhrin itsellenne. Just anybody that's close to you. Joku, joka on siinä lähellä. Just stretch your hand toward them. Ojentakaa käsi niitä kohti tällä tavalla. Okay, stretch your hand there. I want you to say these words. Ja sitten sanotte tällä tavalla. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. I break off. Murran kaikki. Good behavior. Hyvän käytöksen. And I bless you. Ja siunaan sinua. To be who you really are. Että olet juuri se, joka sinut on luotu. Amen. Wow. Wow. Do you know there are a lot more smiles on your face right now? Teidän kasvoilla näkyy jo nyt paljon enemmän hymyjä. Do you know what I saw yesterday? Tiedättekö mitä näin eilen? So this is good. This is good. Eli tämä on tosi hyvä. A number of years ago our pastoral team got together because we wanted to ask God a question. Vuosia sitten me pastoritiiminä kerran kokoonnuttiin ja me haluttiin kysyä Jumalalta jotakin. It was the big question. Ja tämä oli nyt se suuri kysymys. We asked God if he wanted to run his own church. Me kysyttiin nimittäin Jumalalta, että haluaisiko hän olla oman seurakuntansa johdossa. And he said yes. Ja hän sanoi, että kyllä. Now we weren't really sure what that meant. Me ei oltu oikeastaan varmoja siitä, että mitä se nyt tarkoittaisi käytännössä. But God is God. Mutta Jumala on Jumala. So as pastors we asked him what he would like us to do. Ja sitten pastoreina me kysyttiin häneltä, että no mitä sä haluaisit, että me tehdään. And we felt he gave us two words. Ja meistä tuntuu, että hän antoi meille kaksi sanaa. Shut up. Olkaa hiljaa. Now he said it nicely. Hän sanoi sen hyvin ystävällisesti. And we knew exactly where he was going with this. Ja me tiedettiin täsmälleen, mihin hän oli viemässä meitä tämän asian kanssa. He said to us, you pastors, you've got all your ducks in a row.
Hän sanoi meille, että te pastorit olette semmoisia, että teillä on kaikki asiat jonossa. From the beginning to the end, you have everything so well organized. Teillä on kaikki organisoitu sieltä alusta loppuun saakka ilman mitään ongelmaa. But there's no room for me to do what I want to do. Mutta se tarkoittaa sitä, että siellä ei ole tilaa minulle tehdä sitä, mitä minä haluaisin tehdä. And he told us, back off a bit. Ja hän sanoi meille, että peruuttakaa vähän, menkää vähän syrjään siitä. Give some space for you plan not to plan. Luokaa sellaista tilaa, jota ei ole niin kuin täyteen suunniteltu. Now we had never done that before. Me ei oltu koskaan ennen tehty mitään sellaista. We had been trained every service you got to move from beginning to end, chickity boo. Ja meidät oli kasvatettu sillä tavalla, että jokainen kokous pitää systemaattisesti, järjestelmällisesti mennä läpi tietyllä tavalla. And to actually stop and invite him to come. Ja se, että pysähtyisimme ja pyytäisimme, että Pyhä Henki tulee paikalle. And then do nothing was hard. Ja sitten, että me ei tehtäisi mitään, niin se oli tosi vaikeaa. But we discovered that every time we did that, mutta me huomattiin, että aina kun me tehtiin sillä tavalla, if we waited long enough, kun me vaan odotettiin riittävän kauan, God would be doing all kinds of things. Jumala alkoi tehdä mitä ihmeellisimpiä asioita. And we would hear the testimonies that would come later on. Ja me kuultiin sitten, kun ihmiset tulivat kertomaan, mitä heille oli tapahtunut. I remember one particular time a man came up to me right after worship. Muistan kerran ihan heti sen ylistyksen jälkeen joku mies tuli minun luokseni. And he said to me, Jeremy, while we were worshiping, God healed me. Ja hän sanoi mulle, että kun sä siinä ylistit, niin Jumala paransi minut. And I said, what do you mean? Ja mä sanoin, no mitä sä nyt tarkoitat? And he said he had a terrible back for many, many years. Se kertoo, että hänellä oli ollut niin kuin tosi vaikeita selkäongelmia vuosien ajan. Even to bend over just a little bit brought all kinds of pain. Ihan se, että pikkasen käänti selkää, niin se aiheutti monenlaista kipua. And he'd been to doctors and chiropractors, been on medication, nothing had worked. Ja hän oli käynyt lääkäreillä ja kiropraktikoilla, syönyt valtavasti lääkkeitä, mutta mistä ei ollut mitään hyötyä. And then he bent right over several times and said, the pain is totally gone. Ja sitten se kumartui monta kertaa ja sanoi, että se kaikki, se kipu on kadonnut. I haven't been able to do this in years. Mä en ole pystynyt tekemään tällä tavalla vuosiin. And I said to him these words. Ja mä sanoin hänelle nämä sanat. You mean while we were worshiping, someone came over to you and laid hands on you? Tarkoitatko nyt, että kun me ylistettiin, niin joku tuli sitten siihen sun viereen ja laittoi käden sun päälle? And said, be healed in Jesus' name. Ja sanoi sulle, että paranee Jeesuksen nimessä. Or kingdom of God come. Tai että tulkoon sinun valtakuntasi. Or because of what Jesus accomplished on the cross, I receive my healing now. Tai että siksi mitä Jeesus teki ristillä, niin minä otan vastaan parantumisen, täyden parantumisen. And he said, no, nobody came to me at all. Ei, hän sanoi, ei kukaan tullut minun luokseni. As a matter of fact, it happened when it was really quiet in worship. Itse asiassa se tapahtui siinä kohtaa ylistystä, kun oli hiljaista. And I blurted out these words. Ja mä sanoin nämä sanat. I said, you mean God did that all by himself? Meinaat sä, että Jumala teki ton ihan itsekseen? Without us? Ilman meitä? How rude! Miten julmaa! Now of course, God is God. Tietenkin Jumala on Jumala. We've discovered he loves to do stuff all by himself. Ja me ollaan huomattu, että Jumala rakastaa tehdä asioita ihan itsekseen. He loves to include us in the process at times. Joskus hän tykkää siitä, että me ollaan mukana hämmentämässä siinä prosessissa. But he can do it all by himself quite well, thank you. Mutta hän pystyy kyllä tekemään sen täysin yksinkin. So Connie and I are going to share just a little bit first. Connie ja minä tulemme vähän kertomaan tässä aluksi. And then would it be okay with you? Ja olisiko sitten ihan ok kaikille teille? If we gave him some space. Jos me annettais Jumalalle vähän tilaa. To come and do what he wants to do. Että Jumala saisi itse tehdä ihan sitä mitä hän haluaa tehdä. You're not sure about this, are you? Te ette ole ihan varmoja tästä nyt. You see there are two fears. On kahdenlaisia pelkoja. The first one is, what if nothing happens? Ensimmäinen on se, että mitäs jos mitään ei tapahdu? The second fear is, what if something happens? Ja se toinen pelko on se, että entä jos jotain tapahtuu? Why don't we just trust him? Miksi me ei vaan luotettaisi häneen? If I had the choice to hear my favorite Christian speaker. Jos mulla olisi valintoina se, että kuulisin sellaista mun lempisaarnaajaa.
Or I could come and just listen to Jesus. Tai että mä voisin tulla ja kuunnella Jeesusta. Who would I choose? Kenetkähän mä valitsisin? This is easy. No, se oli helppoa. I want Jesus. Tietenkin mä haluan Jeesuksen. And really, that's what happens when we just invite him to come. Ja se on juuri se, mitä tapahtuu silloin, kun me pyydetään häntä tulemaan. To speak to us, to do whatever he wants to do. Puhumaan meille tai tekemään ihan mikä on hänen sydämellään, mitä hän haluaa tehdä. The term that we use is soaking in his presence. Se termi tai käsite, mitä me käytetään, on, että levätään Jumalan läsnäolossa, soukataan Jumalan läsnäolossa. Did you notice what happened when the worship team was worshiping? Huomasitteko, mitä täällä tapahtui, kun ylistäjät ylistivät? God always inhabits the praises of his people. Jumala on aina siellä kansansa ylistyksen keskellä. And that worship was wonderful. Ja se ylistys oli ihanaa, kiitos siitä. And he loves especially to come in those times when it's a little quieter. Ja hän rakastaa erityisesti tulla niissä hetkissä, kun ylistys on vähän hiljaisempaa. Did you sense that? Huomasitteko? Did you sense his presence? Tunsitteko hänen läsnäolonsa? I don't think he's finished. En usko, että hän on lopettanut vieläkään. In years gone by, we used to call it waiting in God's presence. Vuosia sitten me kutsuttiin sitä, että odotetaan Jumalan läsnäoloa. Or tarrying in God's presence. Tai että viivytään Jumalan läsnäolossa. And we're going to look at some scriptures. Connie's going to share some scriptures with us shortly. Connie tulee jakamaan hiukan Raamatun paikkoja meille tänään. And as we do this, we're just going to ask you to find a place that's comfortable. Ja kun me tehdään tätä, niin mä pyydän, että jokainen etsii semmoisen asennon, joka on mahdollisimman mukava. We use the term active rest. Me käytetään semmoista termiä kuin aktiivinen lepo. Now that sounds like a bunch of opposites, but it's not. Se kuulostaa niin kuin vastakohtaisuuksilta, mutta ei oikeastaan ole sitä. Now what do we do when we rest? Mitä me tehdään, kun me levätään? Nothing. Ei mitään. As little as possible. Niin vähän kuin mahdollista. Now some people rest very well standing up. Jotkut lepää ihan hyvin tälleen, kun ne seisoo. If you want to stand, you can stand. Jos haluat seistä, niin siitä vaan. But I rest a little better sitting down. Mutta mä lepään vähän paremmin silloin, kun mä istun. Back home where I come from. Kotona sieltä, mistä minä tulen. We have professional soakers. Meillä on ammattimaisia lepääjiä. You know what they do? Tiedättekö, mitä ne tekee? They bring mattresses, blankets and pillows. Ne tuo patjan ja peiton ja tyynyn, kun ne tulee tilaisuuteen. They're serious about their soaking. Ne on tosi vakavissaan tästä lepäämisestä. And they will just find a place on the floor. Sitten ne etsii vaan paikan sieltä jostain lattialta. And if there's no place on the floor, they climb right up on the stage. Ja jos ei lattialla ole enää paikkoja, niin ne menee sinne ylös. They'll throw their mat down, lie down. Ne heittää sen patjan siihen ja käy lepäämään. We didn't mention to you to bring pillows today because we thought that might scare you. Me ei uskallettu pyytää teitä tuomaan tyynyjä, me ajateltiin, että se ehkä pelottaa teidät kaikki tiehenne. But for those of you that really need to rest this afternoon. Mutta ne teistä, jotka todella kaipaatte lepoa tänään iltapäivällä. Just grab your coat and roll it up and put it behind your neck and find a place on the floor. Niin tehkää vaikka takista semmoinen pieni rulla ja laittakaa se sen niskan taakse ja tulkaa lepäämään tänne lattialle. And Connie and I are just going to sing some gentle love songs over you. Connie ja minä, me laulamme semmoisia herkkiä rakkauslauluja teidän yllenne. We're going to read some scriptures. Tulemme lukemaan vähän Raamattua. And there will be some ministry team who will be wandering around. Ja sitten täällä on palvelijoita, jotka tulevat kulkemaan siellä rukoilemassa teidän kanssa. And you may feel a gentle hand on your shoulder. Ja voitte yhtäkkiä tuntea, että semmoinen hellä käsi laskeutuu teidän olkapäällenne. The important word is gentle. Ja se tärkeä sana on hellä. You probably won't hear them praying. Ette varmastikaan kuule heidän rukoilevan. But I'll tell you what they are praying. Mutta voin kertoa, mitä he rukoilevat. Jesus, I bless what you're doing. Jeesus, mä haluan siunata sitä, mitä sä teet tämän ihmisen elämässä. Just give them more of you. Anna enemmän sinusta. That's a good prayer, isn't it? Se on aika hyvä rukous, eikö totta? Just very simple. Tosi yksinkertaista. And we're just going to trust him. Ja me luotetaan häneen. We don't do that very often, do we? Take time. Me ei tehdä tämmöistä kovinkaan usein, että me käytetään aikaa.
So we're actually going to take time this afternoon to do nothing. Eli tänä iltapäivänä me käytetään aikaa ja ei tehdä mitään. Nothing except do what Mary did. Paitsi tehdään kyllä sitä mitä Maria teki. Just sit at his feet and listen to him. Istutaan siinä Jeesuksen jalkojen juuressa ja kuunnellaan häntä. Sit at his feet and fall in love again. Istutaan hänen jalkojensa juuressa ja rakastutaan yhä uudelleen ja uudelleen. Is that a good use of time? Onko tämä hyvää ajankäyttöä? Apparently Jesus thinks so. Jeesus ajattelee sillä tavalla. He thinks it's the best. Jeesus ajattelee, että se on paras tapa käyttää aikaa. So I mentioned it was active rest. Mä sanoin tuossa aiemmin, että se on tämmöistä aktiivista, tarkoituksellista lepäämistä. So we know how to rest. Me kyllä tiedetään, miten levätään. What's the active part? Mikä se aktiivinen osa on? We choose to open up our spirits. Me valitaan, että me avataan meidän henki. We choose to believe that his desire and ability to bless us. Ja me uskotaan siihen, että hänen kykynsä ja halunsa siunata meitä is greater than the enemy's desire to deceive us. On paljon suurempi kuin vihollisen halu johtaa meitä harhaan. Our God is a big God. Meillä on suuri Jumala. The enemy is really very small. Ja vihollinen on oikeasti tosi pieni. And I think our Father has some words that he wants to encourage each of us in. Ja mä uskon, että meidän isällä on niin kuin meille jokaiselle sanoja, joilla hän haluaa meitä rohkaista. I could tell you 100 times that your Father, Heavenly Father, loves you. Mä voisin kertoa sulle satoja kertoja, että sun taivaallinen isä rakastaa sua. And it might mean something. Ja voi olla, että se merkitsisi sulle jotakin. But if your Heavenly Father tells you. Mutta entäpä kun sun taivaallinen isä itse kertoo sulle? It means something completely different and better. Niin se tarkoittaa jotakin ihan muuta ja paljon parempaa. So can you trust him to bring good things? Voitko luottaa siihen, että Jumala antaa sinulle hyviä asioita? Go like this. Tehkää näin. So active rest. Eli aktiivista lepoa. Okay, Connie, come on up. No niin, Connie. King David was very good at soaking in God's presence. Kuningas David oli tosi hyvä lepäämään Jumalan läsnäolossa. When we read the 23rd Psalm, kun me luetaan psalmi 23, it said that he would lie down in green pastures. Siinä sanotaan, että meidät johdatetaan vihreille niityille. Well, we don't have green pastures here. Meillä ei nyt ole täällä vihreitä niittyjä tarjolla. But we've got some blue stripes on the floor. Mutta täällä on tämmöisiä sinisiä raitoja lattiassa. And comfortable blue chairs. Ja mukavia sinisiä tuoleja. And what did he do while he was lying down in God's presence like that? Ja mitä hän sitten teki, kun hän lepäsi siellä Jumalan läsnäolossa? Says he would lie down in green pastures and beside the still waters. Hän lepäsi siellä vihreillä niityillä ja sen virran varrella. Now there was in a place where it was quiet and gentle. Se oli sellainen paikka, jossa oli hiljasta ja semmoinen hellä. Listen to that rippling brook. Hän kuunteli sitä virran ääntä. And it says that God would come and restore his soul. Ja sanassa sanotaan, että Jumala tuli ja virkisti hänen sieluansa. Does your soul get a little bit troubled sometimes? Onko teidän sielu joskus vähän levoton? Yeah. And when we come in God's presence, he quiets our soul. Ja kun me tullaan sitten Jumalan läsnäoloon, niin hän hiljentää meidän sielun. He brings deep peace into our hearts. Ja antaa meille syvää rauhaa. And then David said, even if he goes through the valley of the shadow of death. Ja sitten David kirjoitti, että vaikka hän menisi sinne pimeisiin laaksoihin. He would fear no evil. Niin hän ei pelkäisi mitään pahaa. For he was aware that God was with him. Koska hän oli tietoinen siitä, että Jumala on hänen kanssaan. And if you're going through some troubled times. Ja jos sulla on niin, että sulla on semmoisia vaikeita aikoja. Coming into God's presence will bring that peace to your heart. Niin se, että tuut siihen Jumalan läsnäoloon, niin se antaa sulle sen rauhan uudelleen. God will speak to you and let you know I am right here with you. Jumala puhuu sulle ja kertoo sulle, että mä oon tässä ihan lähellä. I will never leave you. En koskaan jätä sinua. And then it says goodness and mercy will follow me all the days of my life. Ja sitten hän sanoi, että hyvyys ja armo seuraa minua ihan kaikki. So he was lying in God's presence, he was receiving all the resources that he needed for living.
Ja kun hän lepäsi siinä Jumalan läsnäolossa, niin hän sai kaiken sen, mitä hän tarvitsi elämänsä varten. And as we come into God's presence, he will pour in all that you need as well. Ja kun me tullaan Jumalan läsnäoloon tällä tavalla, niin hän antaa meillekin sen, mitä me tarvitsemme. 2 Corinthians 12, verse 2. Toinen Korintolaiset 12. He says, my grace is sufficient for everything you need. Mun armoni on täysin riittävä. But I found usually we try to do things on our own. Mutta mä huomaan, että me usein yritetään tehdä asioita itse. We try to be strong. Me yritetään olla vahvoja. Courageous. Rohkeita. Somehow we feel like we have to do it all right. Ja me koetaan, että meidän pitää tehdä kaikki juuri oikein. But instead, the Lord says that in our weakness, he would show himself strong. Mutta sen sijaan Herra sanoo, että meidän heikkoudessa hän on vahva. We just need to admit that we're weak, and that's the hard part. Meidän täytyy vain myöntää, että me olemme heikkoja, ja se on usein se vaikea osa. We're told to be strong in the Meille on sanottu, että meidän tulee olla vahvoja. And in the power of His might. Ja hänen voimassaan. You mean not mine? Ei minun voimassa. No, in His might. Vaan hänen voimassaan. There are so many scriptures that say He wants to pour strength into you. On niin paljon sananpaikkoja siitä, missä hän sanoo, että hän haluaa valaa sinun voimaa. Hänen voimaansa. I found that I was too independent. Mä huomasin, että mä olin ihan liian riippumaton. And I've had to learn how to depend upon God more. Ja mun on oikein ollut pakko opiskella sitä, että miten mä voisin olla riippuvaisempi Jumalasta. I've had to learn to draw from him all the things that I need. Mun on täytynyt oppia ottamaan vastaan häneltä kaiken sen, mitä tarvitsen. I'm not so good at that. Mä en ole siinä kauhean hyvä. I think we all have to learn how to do it. Mä uskon, että meidän kaikkien tarvitsee opetella sitä. We learn how to hear the voice of God by listening to him. Mehän opitaan kuulemaan Jumalan ääntä kuuntelemalla hänen ääntään. He sometimes gives you a picture in your mind to explain what he's talking about. Joskus hän antaa sulle niinku kuvan ja kertoakseen mikä on hänen sydämellään. Sometimes you hear his words spoken to you. Joskus sä kuulet sanoja, joita sulle puhutaan. One of the best ways for me is to read the word of God and he speaks to me through those things. Ja yksi parhaista tavoista on se, kun luen sanaa ja hän puhuu mulle siitä, mitä minä luen. He applies those things to my life. Hän soveltaa niitä asioita minun elämään. So as I soak, I want to hear his voice and learn to draw those things from him. Ja silloin, kun mä lepään hänen läsnäolossa, niin mä haluan kuulla ja ottaa näitä asioita vastaan häneltä. But he also promises he wants to pour things into me through the power of the Holy Spirit. Mutta hän myös lupaa, että hän haluaa vuodattaa asioita minun ihan pyhän hengen kautta. Haluan lukea muutaman kohdan. Romans 5:5. Roomalaiset 5:5. Says God has poured out his love into our hearts by the Holy Spirit whom he's given to us. Roomalaiset 5:5 sanoo, että Jumala on vuodattanut rakkautensa meidän sydämeen pyhän hengen kautta. Notice it's by the Holy Spirit. Siinä lukee pyhän hengen kautta. It's a work the Holy Spirit does in my heart to pour that love in. Se on sitä työtä, mitä pyhä henki tekee, että hän vuodattaa sitä rakkautta. How many need love? Kuinka moni tarvitsee rakkautta? We all do, don't we? Me kaikki tarvitsemme. And we learn to draw all the love we need from him. Ja me voidaan opetella niin kuin ottamaan kaikki se rakkaus, mitä me tarvitaan suoraan Jumalalta. Sometimes we're trying to draw the love that we need from people around us. Joskus me yritetään saada sitä rakkautta muilta ihmisiltä ympäriltämme. But 1 John says God is love. Mutta ensimmäinen Johannes sanoo, että Jumala on rakkaus. Everything that is of love comes from him. Ja kaikki mikä jollakin tavalla liittyy rakkauteen tulee häneltä. So that means even when a person gives us love or has a loving thought, it still comes from God anyway, doesn't it? Eli silloinkin kun joku ihminen rakastaa meitä tai osoittaa meille rakkautta, niin sekin tulee Jumalalta. So Jumalalle, we learn to draw all our need for love from him. Ja me voidaan opetella niinku ottamaan kaikki se rakkaus, mitä me tarvitaan suoraan sieltä Jumalalta. God will use people to love us. Jumala käyttää ihmisiä rakastamaan meitä. But it's still his love anyway, isn't it? Mutta se on kuitenkin aina hänen rakkauttaan. Suoraan Jumalalta sinulle. Yeah. But we learn to come to him to meet those needs for love. Ja me voidaan niinku opetella tulemaan Jumalan läsnäoloon ja ne meidän tarpeet rakkauden suhteen täyttyy. Romans 15:13. Roomalaiset 15:13. Says now may the God of hope fill you with all joy and peace that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Ikänäkö, enäköön. Romans 15:13.
almost there. Mä oon ihan melkein siellä 15. Mutta toivon Jumala, täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. How many need hope? Kuinka moni tarvii toivoa tällä hetkellä? Do you want a little bit of hope? Haluaisitko ihan pikkasen toivoa? You'd be satisfied with a little bit? Riittääkö pieni määrä toivoa? He says you are abound in hope. Niin, että teillä lots voi olla yltäkylläisesti toivoa. By the power of the Holy Spirit. Pyhän Hengen kautta. Sometimes we feel a little bit hopeless. Joskus me tunnetaan olomme toivottomaksi. We get discouraged and depressed. Ja me ollaan masentuneita ja ihan toivottomia. But he wants to pour that hope into your heart. Mutta hän haluaa vuodattaa sitä toivoa sun sydämeen. By the power of the Holy Spirit. Pyhän Hengen voiman kautta. So again we come to him and say, God, I feel hopeless. I need your hope. Ja taas me tullaan sinne Jumalan kasvojen eteen ja sanotaan, että mä tarviin toivoa, anna mulle toivoa. As he starts to speak to you. Ja sitten hän alkaa puhua sulle. And he shows you, gives you his vision. Ja hän näyttää sulle hänen oman näkynsä sun elämän suhteen. Then that hopelessness lifts. Ja sitten se toivottomuus lähtee. And instead he fills us with anticipation for all the good things he wants to give and ja do in our life. Hän täyttää meidät semmoisella iloisella odotuksella sen suhteen, että mitä hän aikoo tehdä meidän elämässä. And this verse says he'll even throw some joy and peace in with it. Ja tässä sananpaikassa sanottiin, että sinne tulee vähän myös iloa mukaan. Ja Colossians 1:11. Kolossalaiset 1 ja 11. Being strengthened with all power according to his glorious might, so you might have great endurance and patience and joyfully give thanks. Colossians 1:11. 11:11. Ja hänen kirkkautensa väkevyyden mukaan kaikella voimalla vahvistettuina olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä ilolla. Yeah. How many need patience? Kuinka moni tarvii kärsivällisyyttä? How many have kids? Kuinka monella on lapsia? Husband or wife? Puolisoita. Employer, employee. Työntekijöitä tai työnantaja. We all need patience. Kyllä me kaikki tarvitaan kärsivällisyyttä. And most of us have someone in our life that needs a lot of extra patience and grace. Ja monilla meistä on joku elämässä, joka tarvitsee ihan erityisesti kärsivällisyyttä. Have you noticed it doesn't help to try to be patient? Oletteko huomannut, että ei ole kauhean hyödyllistä, että yrittää olla kärsivällinen? Nodding, saying yes. Eli kolmen lapsen. We've had three boys. Kolmen lapsen äitinä voi sanoa, että meillä on kolme poikaa. Muistan, kun pojat olivat pieniä. And I wanted to be a good mother. Ja mä halusin olla hyvä äiti. And so I tried to be patient with my children. Ja mä yritin olla kärsivällinen lasten kanssa. And they might be doing something that's really getting on my nerves. Ja ne ehkä teki jotakin sellaista, joka todella so kävi mun hermoa. Trying to be patient. Ja mä vaan yritin olla kärsivällinen. And inside I'm starting to boil. Ja sisällä mulla alkaa kiehua. But on the outside I'm being nice to my boys. Mutta ulkopuolelta tarkasteltuna niin mä oon until tosi mukava finally pojille. I can't take it anymore. Kunnes yhtäkkiä mä en kestä yhtään. And it's like a volcano that erupts. Ja sitten tapahtuu semmoinen räjähdys. And I'm yelling at my kids again. Ja taas mä karjun mun lapsille. Think, oh God. Ja I failed you again. Sitten mä sanoin, että Jumala, mä taas petin sut. Well, this says that God will give us patience. Tässä sanotaan, että Jumala antaa meille kärsivällisyyttä. You know, it's like hope. We can't hope harder. Se on ihan niin kuin toivokin. Me ei voida toivoa enempää. Se ei vaan toimi sillä tavalla. And sometimes the harder we try, the worse it gets. Ja joskus on niin, että mitä enemmän me yritetään, niin sitä hullummaksi asiat menee. God created us in weakness, knowing that we needed him. Jumala loi meidät heikoiksi, että hän tietää, kuinka paljon me tarvitaan häntä. He made us to be dependent upon him. Hän teki tarkoituksella meistä riippuvaisia hänestä. And somehow we feel we have to do it on our own and be so independent. Ja jostain syystä me ollaan ymmärretty niin, että meidän pitää olla niin kauhean itsenäisiä ja yrittää pärjätä ilman häntä. And when I'm feeling really impatient, joskus kun mä oon tosi kärsimätön, that's when I don't feel like asking God for it. Niin silloin ei tietenkään tunnu siltä, että menisin Jumalalta pyytämään kärsivällisyyttä. But that's when I need to. Mutta silloin mun tarvii mennä. Again he says it's according to his power and his strength that he will give us that patience. Ja hän sanoo, että hän antaa sitä oman voimansa mukaan.
And he'll even give us endurance for the things that we're going through that seem so difficult. Ja hän antaa meille myös kestävyyttä mennä niin kuin läpi niistä tilanteista, jotka meitä koettelee ja on vaikeita. And sometimes when we're going through something that we just feel takes forever and it's never ending. Ja joskus me ollaan sellaisessa tilanteessa, että tuntuu, että se jatkuu ikuisesti ja se ei koskaan lopu. Sometimes in our prayers we want God to answer immediately, don't we? Joskus kun me rukoillaan, niin me haluttaisiin, että Jumala vastaisi heti silmänräpäyksessä. And often God does. He wants to heal, he wants to rescue us. Ja usein Jumala tekeekin sillä tavalla. Hän haluaa parantaa, hän haluaa pelastaa meidät. But even more amazing than him rescuing us. Mutta mikä on vielä uskomattomampaa kuin se, että hän vaan pelastaa meidät. Is the fact just when you feel like you can't go on any longer. On se tosiasia tai se tilanne, kun susta tuntuu, että sä et pysty enää yhtään menemään eteenpäin. He pours in the strength that you need for that moment. Ja hän silloin vuodattaa sitä voimaa, että sä voit mennä eteenpäin. And for the next moment. Ja seuraavaan hetkeen. And for the next moment. Ja seuraavaan hetkeen. He's just so there for us. Hän on niin meitä varten. Giving us the comfort we need. Antaa meille sitä lohdutusta, giving mitä tarvitsemme. Giving us the strength we need. Antaa sen voiman, mitä tarvitsemme. Being there for us. Ja hän on meitä varten. Letting us know he is so close. Antaa meidän ymmärtää, että hän on niin lähellä meitä. That's even more amazing. Se on ihan uskomatonta. And he wants to do that for us. Ja hän haluaa toimia sillä tavalla. As we learn to draw from him what we need. Kun me opitaan ottamaan häneltä suoraan vastaan kaikkea sitä, mitä tarvitsemme. I want to share another verse. Vielä yksi Raamatun kohta. It says 2 Chronicles 16 verse 9. Toinen aikakirja 16 ja 9. It says the eyes of the Lord range throughout the earth. Siinä sanotaan, että Jumala katsoo ympäri maan piiriä. Looking for those whose hearts are fully committed to him. Etsien niitä, joiden sydämet ovat täysin kiinnittyneitä häneen. In order to pour strength into them. Että hän voisi vuodattaa voimansa heihin. Now why is he looking for you? Miksi hän etsii sinua? Pekka, don't you know he knows where you're sitting right there, doesn't he? Eikös hän Pekka tiedä, että sä istut juuri siinä? So he's not looking for information. Eli ei hän mitään tietoa etsi. Why is he looking for us? Mutta miksi hänen silmänsä tarkkaavat maanpiiriä? I think it's because it's like he's looking for you to see if you're looking back at him. Mä luulen, että se on siksi, että hän katsoo sinuun ja ihan vaan sillä, että hän näkisi, että katsotko sä häneen. And when he sees you looking at him, he says, ah, there you were, I was looking for you. Ja sitten kun sä katot takaisin Jumalan silmiin, niin se sanoo, että ah, siinä sä oot, että mä oon etsinyt sua. You see, what that verse tells me is his eyes are already looking for mine. Se sananpaikka kertoo mulle sitä, että hänen katseensa etsivät mun katsetta. So whenever I turn my attention to him, ja silloin milloin tahansa mä kiinnitän katseeni takaisin häneen. We're told to fix our eyes on Jesus. Meille on sanottu, että meidän pitää kiinnittää katseeni Jeesukseen. Soon as we do that, we know, oh, he's already looking right back at me. Ja heti kun me tehdään niin, niin me huomataan, että oh, sehän katsoo mua. Do you know what happens when someone looks back at you and you connect? Tiedätkö, mitä siinä tapahtuu, kun joku katsoo takaisin ja teidän katseet kohtaavat? Said looking in someone's eye, that's totally different than looking at their feet. Se, että katsoo jonkun ihmisen silmiin, on ihan eri asia kuin että katselee hänen jalkojaan. See, I saw what happened when I caught your eye. Jotakin tapahtui tuossa, kun katsoin sinun silmiin. I saw the smile that came on your face. Näin sen hymy, mikä tuli kasvoillesi. A connection happens, doesn't it? Ja semmoinen yhteys tapahtuu siinä. Someone said our eyes are like the window of our soul. Jotkut sanoo, että silmät on sielun peili. And we make that heart-to-heart connection with people. Ja sillä tavalla me kohdataan niin kuin sydämen tasolla. Same thing with God. Ihan samalla tavalla Jumalan suhteen. We look in his eyes and he looks at us. Kun me katsomme hänen silmiin ja hän katsoo meihin. Connection happens. Tapahtuu tämmöinen kohtaaminen. Now, has anybody here ever been in love? Onko kukaan ollut koskaan rakastunut? Yeah, good. Like Jeremy, I'm glad to see your hand up. Oh, Jeremy, ihanaa, että sunkin käsi nousi. Have you noticed when you're in love, you can even sit across the table from each other just looking in each other's eyes and you don't even have to say a word. Oletteko huomannut, että silloin kun olet rakastunut, niin sä voit istua vaan tuijottamassa sitä toista silmiin siinä pöydän ääressä, ei tarvitse sanoa mitään. All these messages of love pass back and forth without a word being spoken. Ja kaikki ne rakkauden viestit kulkee siinä edestakaisin ilman, että tarvii sanoa sanaakaan. And when you're in love, do you have to talk with each other all the time? Ja silloin kun olet rakastunut, niin tarviiko puhua toiselle koko ajan? Sometimes it's nice just to sit there just to be with them. Joskus on ihan vaan kiva istua siinä ja olla sen toisen ihmisen kanssa. Jeremy's a TV watcher, I'm not.
Jeremy katsoo mielellään TV:tä, minä en katso. I'd be quite happy if we didn't have one. Mä olisin ihan onnellinen, vaikka meillä ei olisi telkkaria ollenkaan. No, no, Jeremy doesn't like that. Jeremy ei tykännyt tuosta ideasta. But sometimes I'll go and I'll just sit and watch TV just so I can just be with them. Joskus mä menen siihen katsomaan TV:tä hänen vieressä ihan vaan siksi, että saan olla hänen vieressä. It's nice to be together. On kiva olla yhdessä. You see, when we come to spend time in God's presence, we don't always have to be saying something, do we? Ja kun me tullaan Jumalan läsnäoloon, niin meidän ei aina ole pakko sanoa yhtään mitään. In fact, he doesn't always have to be saying something back to us, does he? Ja sekin on totta, että Jumalankaan ei aina tarvitse höpötellä. But sometimes just being there together is just wonderful. Mut joskus se, että me vaan ollaan yhdessä, on tosi ihanaa. As we wait in his presence and spend time with him. Me odotetaan siinä hänen läsnäolossa ja käytetään aikaa hänen kanssaan. Think when Mary was sitting at his feet, she was probably listening sometimes. Jos mietitään sitä, kun Maria istui siellä Jeesuksen jalkojen juuressa, hän ehkä probably talking sometimes. Ehkä hän vähän puhui siinä. But I'm sure sometimes it was just being with Jesus that was more important. Mutta joskus varmasti oli niin, että ihan vaan se, että sai olla Jeesuksen kanssa. See, we come to soak in his presence just to have some quality time with Jesus. Ja kun me opitaan lepäämään hänen läsnäolossa, it's good to mark time in our calendars. Se on niin kuin aika kalenterissa. Someone call you and say, are you busy on Wednesday night? Ja joku soittaa ja kysyy, että onko sulla kiire keskiviikkona. You look in your calendar, oh yeah, I'm sorry, I have something scheduled that night. Ja sit sä sanot, että joo, kyllä siinä on tapaaminen, tärkeä tapaaminen. You can know it's because you've got a date with Jesus. Sä huomaat sen, koska sulla on tapaaminen Jeesuksen kanssa. It's good to spend chunks of time with him sometimes. On hyvä viettää niinku semmoisia isoja pätkiä aikaa hänen kanssaan. It's good to have times like we talked about last night. On hyvä, että on semmoisia aikoja, mistä puhuttiin eilen. It's talking about my little buzzer that goes off every 20 minutes. Mä puhuin siitä piipparista, joka aina soi 20 minuutin välein. And it's just for me to turn my eyes to Jesus and connect with him again. Ja että voin sitten nostaa katseeni ja muistaa, että Jeesus on siinä. Do that all day long. Ja voin tehdä sitä pitkin päivää. Just enjoying that connection with him. Nautin siitä yhteydestä hänen kanssaan. But sometimes we get so busy in our life, don't we? Mutta joskus meillä on tosi kiire elämässä. If I use an example, like I turn on a tap. Jos mä käytän semmoista esimerkkiä, että kun mä avaan vesihanan. And I've got a sponge. Ja mulla on sieni. Now this sponge hasn't been used in a long time. Ja sitä sientä ei ole käytetty pitkään aikaan. And that sponge can get pretty hard and crusty sometimes. Niin siitä voi tulla tosi korppukuiva. Now if I just put it quickly underneath that tap. Jos mä käytän sitä tällain nopeasti siellä veden alla. What would happen to that sponge? Mitä sille sienelle tapahtuu? Nothing. Yeah, the water would just kind of roll off of it, wouldn't it? Ei oikeastaan mitään, että se vesi vaan kierähtää siitä pinnalta pois. Well, I found that was like my heart. Musta tuntuu, että mun sydän oli just sellainen. I'm so busy with things that I've come into God's presence just briefly. Mä olin niin kiireinen ja sitten kun mä tulin Jumalan läsnäoloon ihan pieneksi hetkeksi. Sometimes it just doesn't seem to have any effect on me. Niin tuntui siltä, että sillä ei ollut mitään vaikutusta. But if I take that sponge and I just hold it underneath that tap for a long time. Mutta jos mä otan sen saman sienen ja laitan sen siihen veteen sinne alle ja pidän sitä pitkän aikaa siellä. At first the water will run off. Ensiksi se vesi juoksee siitä yli. But then it'll start to absorb a little bit more. Mutta sitten se alkaa imeä itsensä se sieni. And the rest of it run off. Ja sitten osa valuu taas pois. And after a while it'll just soak everything up. Ja hetken päästä se alkaa sitten, se imukyky palautuu ja se alkaa imeä itseensä kaiken sen. Ja siitä tulee pehmeä. And can absorb so much. Se ottaa vastaan niin paljon. See, as we spend time in God's presence, we become like that. Kun me käytetään aikaa Jumalan läsnäolossa, niin meistäkin tulee semmoinen. We're absorbing his presence, his glory. Me imetään itseemme hänen läsnäoloa, hänen kirkkautta. We're absorbing all of the fruit of the Spirit. Ja imetään itseemme kaikkia hengen hedelmiä. He's filling us with that love and that joy and that peace. Hän täyttää meidät rakkaudella ja ilolla ja rauhalla. He's filling us with his love till we get so filled up. Hän täyttää meidät rakkaudella niin, että me ollaan ihan täynnä. Then if you take that soaking wet sponge. Ja sit jos sä otat sen tosi täyden sienen. You take it out of the sink. Ja viet sen pois sieltä. It's gonna drip on everything it goes around. Niin se kastelee kaiken siinä matkalla. You get soaked and saturated in God's presence and glory. Säkin voit olla niin täynnä Jumalan läsnäoloa ja kirkkautta. Then when you go out into the world, you're gonna just drip on everybody. Niin kun sä meet tuolla maailmassa, niin sä you can't help it. You're just leaking of his presence. Se valuu kaikkien ihmisten, kaikkien tilanteiden ylle.
So we want to spend chunks of time in his presence like that. Ja se on se syy, miksi me halutaan viettää semmoisia pitkiä aikoja Jumalan läsnä. We're going to recommend that you spend some time soaking or waiting upon the Lord like that at home. Me halutaan niin oikein suositella sitä, että kotonakin vietätte tällä tavalla aikaa Jumalan läsnä. I find the busier you are, the more you need to soak. Ja mitä kiireempi sulla on, niin sitä enemmän tarvii levätä Jumalan läsnäolossa. Because you spend time with him and you find everything else will become much more efficient. Ja kun sä käytät aikaa Jumalan läsnäolossa, niin sä huomaat, että kaikki asiat hoituu paljon tehokkaammin. You have more energy for the things that you need to do. Sulla on paljon enemmän energiaa tehdä kaikki se, there'll mitä tarvitsee tehdä. There'll be more fruit tehdä. In what you do. On paljon hedelmää siitä, mitä teet. How many have heard of the missionary Heidi Baker? Kuinka moni on kuullut Heidi Bakerista? Yeah, a number of you have heard of Heidi, yeah. Aika well, monet teistä. We've been in Mozambique with Heidi. Olemme olleet Mosambikissa Heidin kanssa. We got there in the middle of a cholera epidemic. Menimme sinne itse asiassa silloin, kun siellä oli tämmöinen koleraepidemia. 60 of the children from the orphanage were in the hospital with cholera. 60 orpoa oli silloin sairaalassa koleran takia. And Heidi had, was in the daytime was just holding these sick children, trying, loving them. Ja Heidi päivisin, hän vaan piteli sylissä näitä sairaita lapsia. And at night she's praying for their lives, knowing that you know that they could die. Ja öisin hän rukoili niiden parantumisen puolesta, koska hän tiesi, että he voivat kuolla. None of the children die. Kukaan niistä lapsista ei kuollut. They did have some of their pastors die. Jotkut pastorit kuolivat. Some of their church family died. Jotakin seurakuntaperheen jäseniä kuoli. But when we were there, one day I saw two people knocking at the gate of Heidi's house. Mutta kun me oltiin siellä, niin yksi päivä mä näin siellä portilla kaksi ihmistä koputtamassa. We have to see Heidi right now. It's an emergency. Ja ne sanoivat, että meidän on pakko nähdä Heidi nyt, että tämä on hätätilanne. There's always an emergency at her orphanage. Orpokodissa oli aina hätätilanne. And the gatekeeper said, "No, I'm sorry, you can't come in." Ja portin vartijat sanoivat, että ei käy. The gate was locked. Se portti oli suljettu. The front door was locked. Ja etuovi oli suljettu. There was a lock into their kitchen area where their personal home. Ja siinä keittiön alueella, niin siinäkin oli lukko siinä, mikä vie sinne. And there was a lock on Heidi's door of her bedroom. Ja Heidin makuuhuoneen ovessakin oli lukko. No one could get through all those locked gates to get to Heidi. Kukaan ei pystynyt menemään kaikkien ne lukittujen ovien läpi Heidin luokse. No one gets in. Heidi is soaking in God's presence. Että kukaan ei pääse sinne. Heidi lepää Jumalan läsnäolossa. Heidi spends one hour every day soaking in the presence of God. Heidi käyttää joka ikinen päivä tunnin Jumalan läsnäolossa. No matter what crisis. Ihan mikä kriisi no siellä onkin how päällä, busy, vaikka on minkälainen kiire. She's learned something. Hän on oppinut jotain. As a missionary, they had worked so hard for so long. Lähetystyöntekijöinä he olivat tehneet työtä niin paljon niin pitkään. After years of ministry, they only had two small churches. Vuosien työn jälkeen heillä oli vain kaksi seurakuntaa. And she was burnt out and ready to quit the ministry. Ja hän oli todella uupunut ja valmis lopettamaan koko työn. And she came to Toronto just dry and ready to give up. Ja hän tuli Torontoon ihan kuivana ja niin kuin valmiina luopumaan kaikesta. God met her on the floor as she soaked in God's presence. Mutta Jumala kohtasi häntä siellä lattialla, kun hän lepäsi Jumalan läsnäolossa. God gave her vision. Jumala antoi hänelle näyn. She keeps seeing these visions of things that God shows her. Hänellä on tapana niin kuin nähdä tämmöisiä näkyjä. And this first vision was that she felt she had nothing to give the children anymore. Se ensimmäinen näky oli sellainen, että hän koki, että hänelle on niinku mitään annettavaa näille lapsille enää. In his vision, Jesus took a chunk out of his own body and gave it to her. Ja siinä näyssä hän näki, miten Jeesus otti niinku omaa lihansa ja antoi said, hänelle. If you feed them from me, there will always be enough food for them. Ja hän sanoi, että jos sä ruokit heitä minulla, niin aina tulee olemaan riittävästi. And that gave her fresh energy to go back to the mission field. Ja se antoi hänelle uutta voimaa mennä sinne lähetyskentälle. And she got filled and empowered by the Holy Spirit. Ja Pyhä Henki täytti ja varusti häntä. And very quickly many churches were planted all through Africa. Tosi nopeasti sinne syntyi uusia seurakuntia ympäri Afrikkaa. They now have more than 10,000 churches. Nyt niillä on yli 10 000 seurakuntaa. And she realized that the most important part of her day was to soak in the presence of God. Ja hän havaitsi, että se kaikkein tärkein
osa hänen päiväänsä oli se Jumalan läsnäolo. No one can reach her during that time. Ja siksi kenelläkään ei ollut oikeutta tulla sinne, hän vartioi sitä aikaa. And I realized that I have no excuse anymore. Ja mä huomasin, että mulla ei ole enää mitään tekosyitä. But if I recognize like her the importance of that time I have with God. Et jos mä niinku huomaan niinku Heidi, että se miten tärkeä se aika on Jumalan. There'll be much more fruit in my life. Niin mun elämässä on paljon enemmän hedelmää. More of God's blessings that will pour out on my life. Enemmän Jumalan siunausta mun elämässä. More we will see the hand and the presence of God working in our lives. Ja me nähdään, että Jumalan voima ja läsnäolo on eri tavoin meidän elämässä. See the first reason why we soak. Ensimmäinen syy siihen, miksi me levätään Jumalan läsnäolossa. The most important reason we soak. Se kaikkein tärkein syy, miksi me soukataan. It's not for all the things he's going to give us. Ei ole se, miksi, että me saataisiin niitä asioita, mitä hän even haluaa antaa meille. Even though he does pour in all those things we need. Vaikka hän todellakin antaa meille tosi paljon ihania But the asioita. Most important thing is to soak just for our relationship with God. Mutta se tärkein asia levätä on se, sen suhteen luomisen takia. If we can get that part right, everything else falls into place. Kun me vaan saadaan se suhde kuntoon, niin kaikki muut asiat järjestyy kyllä. Remember David used to soak in the presence of God. Muistatte, että Davidilla oli tapana levätä Jumalan läsnäolossa. He would go into the tent of the Lord. Hän meni sinne Jumalan läsnäoloon. He would sit in the front of the ark of the covenant. Hän istui siellä liiton arkin edessä. And it says that he would gaze at the beauty of the Lord. Ja sanotaan, että hän katseli Jumalan kauneutta. Don't you wonder what he was seeing? Eikö teitä ihmetytä, mitä hän mahtoi nähdä? Hän kohtasi Jumalaa siinä paikassa. And God would put passion and longing in his heart. Ja Jumala oli antanut hänelle intohimoisen kaipuun. And he would say, God, you are my God. Earnestly I seek you. Ja hän sanoi, että Jumalani, etsin sinua ehyellä sydämellä. My soul thirsts for you. Mun sieluni janoaa sinua. Or as a deer pants for streams of water, so my soul longs after you. Tai niin kuin, että niin kuin peura halajaa vettä, niin sillä samalla tavalla mun sieluni halajaa sinua. He longed for God himself. Hän kaipasi Jumalaa itseään. And out of that place, God gave him strategies for war. Ja siitä paikasta käsin Jumala antoi hänelle sotataktiikoita. How many would like to have all their prayers answered? Kuinka moni haluaisi, että kaikkiin rukouksiin vastataan? We do. Niin. Me halutaan sitä. But you see, David learned first he puts his relationship with God first. Mutta David oli oppinut, että hänen jumalasuhteensa on ensimmäinen. All the other things came as fruit of his relationship with God. Ja kaikki muut asiat seurasi siitä suhteesta. God longs for us to spend that time with him. Jumala kaipaa, että me vietetään hänen kanssaan. God is jealous for your love. Jumala on kateellinen sun rakkaudesta. We get so busy giving our attention to many things. Meille käy usein silleen, että me ollaan niin kiireisiä ja me huomio kiinnittyy kaikkeen muuhun. Ja usein jopa hyviin valtakunnan asioihin. But when we learn to put our relationship with him first. Mutta kun me laitetaan tämä suhde häneen ensimmäiseksi. There will be much more fruit in the ministry that we do for him. Niin silloin myös siinä meidän palvelutehtävässä tulee we'll paljon get enemmän lots hedelmää. More done in much less time. Ja saadaan paljon enemmän aikaiseksi lyhyessä ajassa. Yeah. He longs for us to spend that time with him. Jumala kaipaa, että vietämme hänen kanssaan aikaa. So I know soaking can never be a waste of time. Eli tästä näkökulmasta Jumalan kanssa vietetty aika ei mene koskaan hukkaan. Luke 11 verses 11 to 13. Luukas 11 jakeet 11 ja 13. Says if you ask your father for fish, what's he going to give you? Et jos sä pyydät Jumalalta kalaa, niin mitä hän antaa sinulle? Fish. Kalaa. Another gospel says bread. Jossakin toisessa Raamatun kohdassa puhutaan leivästä. He's not going to give you stone or a scorpion. Että hän ei anna sulle kiveä tai skorpionia. Give you good fish and bread. Vaan hän antaa sulle hyvää leipää ja kalaa. Verse 13 tells us what that's talking about. Ja jakeessa 13 puhutaan siitä, mistä siinä on kysymys. Says it's talking about the Holy Spirit. Että siinä puhutaan pyhästä hengestä. So if you ask for the Holy Spirit, what are you going to get? Eli jos sä pyydät pyhää henkeä, niin mitä sä saat? Holy Spirit. Pyhää henkeä. But what if you don't feel anything when you're soaking? Mutta mitä jos sä et tunne mitään, kun sä lepäät Jumalan läsnäolossa? Mitä sä oot saanut? You still got the Holy Spirit. Siinäkin tapauksessa what if you feel like he didn't speak to you or you didn't get any vision or anything like that? What did you receive? Mitä sit jos et sä kuule etkä näe mitään? Mitä sä silloin oot saanut?
Holy Spirit. Pyhää henkeä. Yeah. So first we receive by faith. Eli ensiksi me otetaan niin kuin vastaan uskossa. Knowing that when we ask him for more of the Holy Spirit, he's going to give us the Holy Spirit. Tietäen, että kun me pyydetään häneltä pyhää henkeä, niin hän antaa meille. And knowing that then the fruit of the Spirit will start becoming more evident in our life. Ja tiedetään, että ne hengen hedelmät alkaa näkyä meidän elämässä. Because we're going to get changed when we're in God's presence and his glory. Koska me muutumme Jumalan läsnäolossa hänen kirkkaudessaan. Change to be more like Jesus. Meistä tulee enemmän Jeesuksen kaltaisia. So we start by faith. Eli me aloitetaan ihan uskossa. And receive by faith. Otetaan vastaan uskossa. And then we start hearing more things and we start receiving more things. Ja sit me aletaan kuulla enemmän asioita ja saadaan ottaa vastaan enemmän asioita. Sometimes like that sponge, we have to stay there a long time before we start to receive the more things. Ja joskus niin kuin se sieni, niin meidän täytyy vaan olla siellä pitkän aikaa ennen kuin me aletaan saada mitään. So it's so worth it just to linger in his presence. Mutta se on todella sen arvosta, että viivytään hänen seurassaan. That's why I like my buzzer. Siksi mä tykkään tästä piipparista. It's happening all day, every day. Koska se aina mua muistuttaa joka päivä. Reminding me to come into his presence. Muistuttaa, että tulisin hänen läsnäolonsa. We sometimes need those reminders. Joskus me tarvitaan tämmöisiä muistutuksia. Yeah. Minä ainakin tarvitsen. But I find the more I spend time coming into his presence, the more quickly I can receive from him. Ja mä oon huomannut, että mitä enemmän mä vietän aikaa tällä tavalla, niin sitä nopeammin mä pääsen siihen virtaan. I want to be changed to be like Jesus, don't you? Mä haluan muuttua Jeesuksen kaltaiseksi. Anybody here want to be more like Jesus? Haluaisiko joku muuttua Jeesuksen kaltaiseksi? Spend time gazing at his beauty. Vaan katsella hänen kirkkauttaan. Spending time soaking in his glory. Ottaa vastaan hänen kirkkauttaan. Let him pour that fruit of the Spirit into you. Antaa hänen vuodattaa sitä henkensä kautta meihin. Get filled up with his wonderful Holy Spirit. Olla täynnä pyhää henkeä. So as we just spend this time now soaking in God's presence. Nyt kun me lähdetään lepäämään Jumalan läsnäoloa. We're going to soak for about half an hour. Me käytetään siihen noin puoli tuntia. We'll tell you when 4:30 comes. Ja kerrotaan sitten kun kello on puoli viisi. And we're coming back again here for 5:30. Ja sitten puoli kuudelta tullaan takaisin tänne. Yeah. So at 4:30 we'll put a CD on and you can soak longer if you want to. Eli silloin puoli viideltä laitetaan CD päälle ja voitte vielä jatkaa Jumalan läsnäolossa. We'll see you back again at 5:30. Mutta sitten muussa tapauksessa nähdään puoli kuudelta. So in a moment, not yet. Hetken päästä ei vielä. You might want to take your pillow and roll it up behind you or something. Voit ehkä käärästä sen takin tyynyksi itsellesi tai. We're going to get encourage you to get as comfortable as you can. Halutaan rohkaista teitä löytämään semmoinen oikein mukava asia. A pen and paper with you if God tells you something you might want to write it down. Voitte ehkä ottaa kynä ja paperia mukaan siltä varalta, että Jumala puhuu jotakin. Might want to take your Bible with you because God might have you turn to a certain passage that he wants to speak to you about. Ehkä voitte ottaa Raamatun siihen viereen, jos Jumala puhuu jonkun sananpaikan kautta. So come ready to tune in your spiritual eyes and ears to see what God might want to say to you or give to you. Mutta ollaan oikein valmiina kuulemaan ja näkemään, mitä Jumala haluaisi antaa meille. But first of all, say, Lord, here I am. I've just come to hang out with you and to love you. Ja ihan ekaksi vaan sanotaan, että hei, tässä mä oon Jumala, että open up your heart for him to pour his love into you. Tullut vähän viettämään tässä sun kanssa aikaa. You can ask him questions if you want, and he might start to give you answers. Jos haluat, niin sä voit kysyä kysymyksiä häneltä. Hän voi antaa sulle vastauksia. One of the best questions to ask is, God, how much do you love me? Yksi parhaista kysymyksistä on se, että kuinka paljon sä rakastat minua. He wants to fill you up and satisfy your need for love from his love. Koska Jumala haluaa niin kuin tyydyttää sun rakkauden tarpeen itsellään. He wants to pour it into you by the power of the Holy Spirit. Hän haluaa vuodattaa sen sinuun pyhän hengen. So we're going to ask the Holy Spirit just to hover over us. Eli me pyydetään, että pyhä henki täällä liikkuu meidän keskellä, palvelee meitä. Pour into us. Vuodattaa itsensä meihin. Speak to us. Ja puhuu meille. So Jeremy and I will sing over you. Ja Jeremy ja minä laulamme. Zephaniah 3:17. Sefania 3:17. It says that God rejoices over us. Sanotaan, että Jumala iloitsee meistä. He delights in us. Hän iloitsee meistä. Rejoices over us with singing. Ja erityisesti niin kuin laulaa meidän ylle. You mean God sings? Mitä Jumala laulaa? Apparently. Ilmeisesti. We're going to ask God to sing over you today. Pyydetään, että Jumala itse laulaa teidän ylle tällä tänään. Wow, as he just ministers over you. Kun hän palvelee teitä. He wants to tell you how delighted he is in you.
Hän haluaa kertoa, miten tyytyväinen hän on teihin. He wants you to know he rejoices over you. He's happy over you. Hän haluaa teidän tietävän, että hän iloitsee teistä, hän on onnellinen teistä. And he loves it when we bring our love and our hearts to him. Ja hän rakastaa sitä, kun me tullaan sydämemme kanssa. So we're going to release you to find a spot. You can stay where you are or move somewhere else. Hyvän paikan, joko siellä, missä olette, tai there's lots of space on the floor at the front. But just come and say, God, here I am. Mutta tulkaa ja sanokaa, tässä minä olen, Herra. And spend this time with him. Sen parhaan osan juuri nyt. Listening to you. Kuunnella sinua. Falling in love again. Saamme rakastua uudelleen sinuun. Soak in his love, waves of his mercy will flow.
läsnäolonsa enemmän. Ja hän tulee kohtaamaan sinua. Tule kuuntelemaan hänen ääntään. Se on valinta, jonka voit tehdä. Tule ja lepää hänen armossaan. Nosta katseesi ja katso hänen kasvojaan. Tule ja valitse se paras osa. Hänen läsnäolonsa. Tule ja anna sydämesi. Valitse lepo Jeesuksessa. Lepää hänen rakkaudessaan. Hänen armonsa aalto tulee ylläsi yhä uudelleen ja uudelleen. Älä pelkää. Hänen armonsa on täysin riittää. Kaikki on maksettu, kaikki on valmista. Päästä irti raskaasta työstä. Jätä syrjään kaikki pyrkimykset ja päästä irti kipeistä asioista. Tule ja jätä kaikki murheesi Herralle. Tiedä, että olet rakastettu. Sinusta välitetään. Anna sielusi hiljentyä. Anna hänelle kaikki. Kaikki valta. Tule pyhän hengen läsnäoloon. Hän ei koskaan jätä sinua. Hän on aina sinun lähellesi. Rest in the Lord and wait patiently for him. Meditate within your heart on your bed and be still. For in returning and rest, you shall be saved. In quietness and confidence shall be your strength.
Hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Tietäkää, ihmeellinen on Herra hurskastansa kohtaan. Herra kuulee, kun minä huudan. I bless your spirit to come forward, to connect with the Spirit of God. Haluan siunata sinun henkeäsi tulemaan yhteyteen Jumalan hengen kanssa. I bless you to experience a deep heart-to-heart conversation with the God who loves you with an everlasting love. Haluan siunata kokemustasi siitä, että voit kokea syvän yhteyden sydämeltä sydämelle Jumalan kanssa, joka rakastaa sinua iankaikkisella rakkaudella. You with such an intimate communion with God that you'll be able to hear his sweet whispers and to receive the deep things he wants to share with you. Haluan siunata sellaista läheistä yhteyttä Jumalan kanssa niin, että voit kuulla kaikki kuiskaukset ja saat ottaa vastaan niitä syviä asioita, joita hän haluaa antaa sinulle.
who is he who will devote himself to be close to me, declares the Lord. For I will bring him near, and he will come close to me. For I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with loving kindness. Se, joka etsiytyy minun lähelleni, sanoo Herra, otan hänet lähelleni ja hän tulee pysymään siinä. Sydämeni. Voitko tuntea kosketukseni? Tule Jumala, vedä minua lähemmäs itseäsi. Isä, kaipaan läsnäoloasi. Kaipaan syleilyäsi. Saanko tuntea sinun sydämesi? Saanko tuntea sinun kosketuksesi?
Those who listen to me, watching daily at my doors, waiting at my doorway. For those who find me, find life, and receive favor from the Lord. Autua se ihminen, joka minua kuulee. Valvoo minun ovillani päivästä päivään. Vartioitsee minun oviani pieliä. Sillä, joka minut löytää, löytää elämän ja saa Herran mielisuosion. Älä jätä minua.
ota minut syliin. Pidä siinä lähellä. Äläkä koskaan päästä irti. Haluan rakastua uudelleen sinua. Haluan nähdä kasvosi. Haluan nähdä silmäsi ja elää. Haluan kuulla äänesi, kun sanot nimeni. Just a whisper.